Hei, tänään harjoitellaan koordinaatiota. Voit nostaa vasemman käden pääsipäin ja taputtaa päälakea. Ja samalla teet isoa ympyrää vatsan ja rintakehän edessä. Niin isoa puurokattilaa hämmentäisit. Ja samaan aikaan naputat päälailla sormilla. Hyvä, ja voit laskea kädet alas. Ja toisinpäin. Oikea käsi naputtamaan päälaille, vasempaan käteen se kauha ja se puurokattilan hämmennys. Ja viimeinen kierros vielä. Ja lasken kädet alas. Laitas uudelleen vasen käsi sinne pään päälle. Ja jatkat vielä hetken naputtamista siellä päälailla. Ja nyt unohdetaan puurokattila, vaan nyt tehdään iso ympyrä tässä nenän ohi. Käsi menee nenän ohi. Hyvä. Ja toinen käsi oikea käsipään päälle. Naputus jatkuu ja vasen käsi kasvojen nenän ohi. Sormet välillä kohti kattoa. Ja vielä kerran ylös ja sieltä alas. Hyvä. Siinä kaikki tänne ensi viikolla. Uusi liike.